Tervehdys taas, hyvät katsojat. Tänään meillä on luvassa heinähattu, vilttitossu ja ärhäkkä koululainen kuvauspaikka vierailu. Mennään pidemmittä puhetta suoraan kuvauspaikalle katsomaan, miltä siellä oikein näyttää. Sinikka ja Tiina Nopolan suositun kirjasarjan Heinähattu, Vilttitossu ja ärhäkkä koululainen kirjaan perustuva elokuva saa ensi iltansa 14. helmikuuta 2020. Nopoloiden käsikirjoittaman elokuvan ohjaa Lenka Hellsted. Muun muassa hän on ohjannut Kaikki oikein, minä ja Morrison. Pääosissa nähdään siis 8-vuotiaat Emmeli Levy, Heinähattu ja Matilda Pirttikangas, joka esittää siis Vilttitossua. Lisäksi elokuvassa näyttelevät Niina Lahtinen, rooli Hanna, Joonas Nordman, rooli Matti, Janne Kataja on Isonapa, Lari Halme on Rillirousku ja Pirjo Heikkilä Helga Alibullen ja Krisse Salminen on Halise Alibullen ja Aksa Korttila opettaja Annukka. Elokuvan kuvaukset alkoivat tiistaina 4.6. Mun mielestä on ollut tosi hauskaa ja on ollut tosi hauska työryhmä ja tää on tuntunut kyllä tosi hauskalta ja niin. Mun mielestä tässä elokuvan tekemisessä on se parasta, että pystyy näyttämään, minkälainen itse on. Ja mä rakastan näyttelemistä, kun mä soitan pianoa. Ja sitten tässä on tosi ihanaa, että kaikki on niin kuin tosi kivoja täällä. Niin siis, mä aloin melkein itkeä siinä kohti, kun mä pääsin tähän. Eli onko tämä teidän toiveiden täyttymys päästä elokuvaan vai? On. On. Oletteko te nähneet aikaisemmat heinähattu elokuvat? Kaikki. Joo, siis ja mä olin hakemassa siihen viime Rubensin veljeksi, mutta mä olin liian nuori siihen. Eli nyt on just sopiva. Joo. Kato, virkamiehenä niin valtion tehtävissä, niin se on yksikön toinen. Ykkönen on pomo ja kakkonen apulaisjohtaja. Aivan. Enempäähän yksikössä ei ole väkeä. Joo, mutta iso napa. Onko se niin kuin, että toinen osaa kirjoittaa, toinen lukea vai? Mä en ihan varma tästä kaksikosta, että osaako on kumpikaan. Kumpaakaan, joo. Joo. Ei, Rillirouskuhan on hyvin virkaintoinen ihminen. Ja jo intoinen. Intoinen ihminen on oikein. Hän jämäkästi pyrkii toteuttamaan kaikkea ja paheksuu vähän iso napa, joka on sanotaanko hedonisti. Houkutuksille altis. Kyllä, elämästä nauttia, hyvän ruoan ja hyvän seuran ja hauskanpidon ystävä. Joo. Mun roolihahmoni on tämä Matti Kattilakoski, joka on Heinähautun ja Vilttitossun isä. Tuttu jo aikaisemmasta elokuvasta. Hän on tämmöinen monialatutkija, joka mielellään tuijottelee omaan terraarionsa ja siellä vaihtuviin eläviin olentoihin. Ja aika tällainen, voisiko sanoa, että hän vähän niin kuin ehkä hitaamman puoleinen, mutta analyyttinen kuitenkin. Että ei ehkä ihan sillä tavalla pysy tämän niin kuin perheen naisten perässä. Mä olen toi Annukka Pylkkänen, opettaja. Ja tässä elokuvassa Heinähattu aloittaa ensimmäisen luokan, niin olen sitten hänen ensimmäinen opettajansa, joka on myöskin ensimmäistä kertaa tällä alalla. Näin mä olisin ajatellut, että hän on valmistunut suoraan ja nyt ohjekirjan kanssa sitten hyppää kylmään veteen ja kantaa mukanaan ohjekirjaa, mistä sitten aina etsii apua, jos tulee tiukka paikka. Niin hänellä on ikään kuin, onko tämä nyt hänen ensimmäinen luokka? Tämä, joo, ensimmäinen okay. Luokka, niin, kyllä. Niin. Konstaapelejahan nämä ovat, niin kuin tietysti tarkkanäköinen saattaa huomata, ja joilla on sitten Heinähattu ja Vilttitossu antamat nimet Rillirousku ja Isonapa, että näillähän ei mitään oikeita virallisia erisnimiä olekaan, mutta mä esitän Rillirouskua tässä, joka on aina valmiina toimimaan ja toivoo, että tässä kohtalaisen hiljaisessa niin kuin yhteisössä, missä he pyörivät, niin tapahtuisi joskus jotain ja aika harvoin tapahtuu.
niin pienikin impulssi siihen niin saa niin kuin tässä toiminnassa ehkä kohtuuttomat mittasuhteet. Tämä niin. Asetelma on vähän tällainen, että hän on niin kuin tämän verran järkevämpi. Niin, mutta samalla vähän kuivakampi. Kuivakampi myös. Ja hän on sitten taas vähän niin kuin tällainen dingeli-dongeli. Niin, mutta elää enemmän täysillä. Joo. Niin kuin oikeassakin elämässä. Oikeassakin elämässä. Voiko kysyä, että kumpi tästä on parempi leipuri? Oikeassa elämässä vai nämä meidän hahmot? Sekä että. Ja sanotaanko, että oikeassa elämässä minä ja näissä hahmoissa miten minä? Niin? Mitä? Mitä sä oot leiponut viimeksi? Mokkapaloja. Milloin? Ne on ihan sairaan hyviä. Milloin? Mä tein ihan vähän aikaista, mutta en mä sulle niitä tarjon. Siis... Okei, sä ehkä leivot makeeta. Mä leivon suolasta. Aa. Elikkä yhtä hyviä. Varmaan hyviä. Me ollaan tekemässä Heinahattu, Viltitossu ja Ärhäkä koululainen elokuvaa. Ja me ollaan täällä Kattilakosken perheen, eli Heinahattu ja Viltitossun kodin ulkopuolella heidän hienossa puutarhassaan. Ja täällä kuvataan nyt tämmöistä kakkukohtausta ja oikeastaan elokuvan loppukohtausta. Että tässä on niin kuin happy end tulollaan. Te kirjoitatte niin mielenkiintoisia kirjoja, elokuviakin niistä tehdään, niin mikä teidän salaisuus on? Vai onko teillä salaisuus? Ehkä meidän erilaisuus. Että me ollaan vasta nyt huomattu, että me ollaan täysin samanlaisia kirjoittajina ja ideoina. Meillä on vähän eri ehkä alueet, missä niin kuin... Joo, mehän tehdään siis, mä ehkä Sinikka puhutaan aina välillä juonen kärryiltä niin sanotusti. Ainakin hän väittää niin. Sinikka on loistava laulujen tekijä. Meillä on räppäjäelokuvissa tosi paljon lauluja. Tässäkin on, mutta vähemmän. Tämä ei ole musikaalielokuva. Jonkinlainen työjakokin meillä ehkä sitä kuitenkin on. Mutta kyllä me hiotaan nämä repliikit yhdessä, joo, että kun on se sillä yhteistyötä. Kertokaa vielä teidän mielestä semmoinen kaikista kivan kohtaus, missä te olette olleet mukana. Kakkukohtaus. Kakkukohtaus, se oli just tänään ja sitten huomenna on kattokohtaus. Niin, se mun pitää roikkuu räystäässä. Niin, ja minä tulen pelastamaan sinut hengeltäsi. Herkkuja ei ole niin kuin ollut liian vähän, että niitä on. Kerrotko sä vähän siitä? Joo, ei kyllä tämä hahmo, että niin mähän olen aina valinnut työni sen mukaan, että minkälaiset niin kuin muut työnantajan määrämät tehtävät. Ja tämä on ruokarooli. Niin sitten tietysti kun vetää yhden kuvaus iltapäivän aikana 11 Berliinin munkkia, 13 sellaista näin paksua, näin pitkää näin paksua suklaa maksi pätkis patukkaa, niin saattaa siinä melkein tulla yleensä sitten kotimatkalla tai välttämättä himassa. Sisukkaasti vedi. Ja sitten kun mä pääsin, ja näitä kuvauspäiviä on usein, kun tämä hahmo syö koko ajan. Ja vaikka tämä niinku siinä tarinassa syö yhden haukun, mutta kun sitä pitää ottaa monta kertaa, niin niitä kertyy niitä määriä. Niin. Mä olen syntynyt Hanna Kattilakoskeksi, mä sain sen viimeksikin tehdä ja tämä on ihana rooli. Mä aikanaan jo kun mä luin Nopoloiden kirjoja tyttärilleni, kun he olivat pieniä, niin ääneen. Ja mä tykkäsin niitä hirveästi lukea, varsinkin Hannan repliikkejä, koska Hannasta mä samaistuin jotenkin siihen. Se on hirveän hauska temperamentti Hannalla ja sitä on kiva päästä näyttelemään. Kuvattiin siis 1,5 tuntia sellaista, että mä ajoin sellaisella skuutilla, eikö se skuutti? Joo, potkulauta. Joo. Metsässä. Sitä vaan ajoin, sitä kuvattiin, otin aurinkoa samalla. Sitten yhden kerran iskin sen skuutin tähän niin kuin nilkkaan. Ja sitten sanoin, että vähän sattuu, mutta ei silleen. Niin kaikki kuule pysäytettiin. Sieltä joku juoksi sellaisen jakkaran kanssa ja toinen juoksi kylmäpussin kanssa. Istuin siinä, pidin sitä kylmäpussia. Samalla otin aurinkoa. Mietin, että unelmien kesätyö. Sitten jatkettiin. No, tuleeko kiusaus joskus sanoa, että nyt sattuu, vaikka ei sattuisi? Ei. Ei, kun yleensä me ollaan sellaisia, että me ollaan, ei se tule mitään, niin me ollaan silleen, ei. Me ollaan hirveän helppoja. Niin ollaan. Meille ehdotettiinkin, että voitaisiin esimerkiksi vaatia, kun ollaan tuollaisessa maskipussissa, eli maskilingussa,
lähes sanoi tuossa linkku. Joo, meikkilinkku. Niin siellä kun laitetaan näitä, niin siellä kun ei ole kahvia. Että kahvi on tosiaan siinä kärryssä. Joka, aika kaukana siellä siitä bussista. Että siellä voit sanoa, että tähän, mikä tämän radiopuhelimeen, että me tarvitaan kahvia, että voisiko joku tuoda sinne meikkilinkkuun. Niin me ollaan, että ei, älkää pyytäkö, koska hirveä vaiva jonkun juosta sen kahvin kanssa, että me haetaan itse. Joo, me ollaan sellaiset, koska haetaan itse. Me ollaan kuitenkin sille, että itse. Te olette uhrautuneet aika hyvin siihen. Me ollaan uhrauduttu, ja vaikka meillä on siis korkkarit, niin pystytään niin kävelemään, koska välillä se kahvikärry saattaa olla ihan, tiedät, se 20 metriä. Mm. Että se ei ole ihan käden ulottuvilla, niin reippaasti kävellään. Meidän yritys on tässä niin kuin hankala sanoa, kun ei osaa itse. Hän on keksinyt niin vaikea firman nimeä, että ei osaa itsekään sanoa. Enkä edes ole keksinyt. Eikö sä keksinyt sen? En. Kuka sen keksi? Semmoinen turkulainen yritys aikoinaan, kun media hitsaamo, sellaista ei enää ole, ne teki nettisivuja aikaa, jolloin kukaan ei vielä tehnyt nettisivuja. Mä olin taideakatemiassa ja me tehtiin Koorenilla Richard Kolmosta ja mä yritin lusmuta. Ja kävelin siihen, kun se on samassa talossa siinä Koorenilla tämä toimisto, ja mä kysyin, mitä te teette, niin sanotaan siellä nettisivuja. Ja mä sanoin, että pitäisikö, kun meillä on semmoinen mun ystävän kanssa semmoinen yritys, että sille nettisivuja, niin kysyin, mitä se tekee, ja me yritetään niin naurattaa ihmisiä. Niin sanotaan, että joo, että sitten se domain voisi olla joku siihen viittaava, ja mä en edes tiedä, mitä domain tarkoittaa. Mä sanoin, okei, no tehdään, no mikä voisi olla. Ja sitten se tyyppi sanoi, että no, et jos te ette niinku sillä tavalla varsinaisesti naurata, vaan yritätte naurattaa, niin se ei varmaan ole silloin vaikka niinku ha-ha-ha, vaan onko se niinku sit niinku hi-hi-hi. Mä sanoin, että ne on sit pikku hihittelyä. Ja sit mä tilasin nettisivut tietämättä, mitä mä oikein tilasin. Niinku puhuvat sähköinen käyntikortti. Ja, et meillä on ollut siis nettisivut tosi kauan. Ja nyt kylläkin uudistuneet, mutta moneen kertaan. Nyt just uudistui eilen viimeisen kerran. Niin sit kun se viimeisen domain kerran. Tai siis viimeisimmän. Ei nyt ei enää. Nyt on toive. Viimeisimmän kerran, mutta joo. Niin sitten sen nettisivujen nimeksi tuli hihihi.com. No, meidän yritys taas oli tämmöinen yhtymä veromuodoltaan, tai veroyhtymä yritysmuodoltaan. Ja sit se oli niinku vähän yritykseksi hankala. Niin meidän piti vaihtaa se osakeyhtiöksi. Niin vasta vuonna 2002 kylläkin vaihdettiin, tämä tapahtui 90-luvun lopulla. Ja 2002 kun oli, niin osakeyhtiön, se että me oltaisiin vaihdettu sen meidän firman nimi osakeyhtiöksi, niin se oli niinku, kuitenkin meidän kannatti vaihtaa niinku firman nimeksi hihihi, kun se domaini, kun ne domainit oli siihen aikaan kalliimpia. Ja sen takia me yrityksen nimi on hihihi Oy. Mut mä sanon ihan oikeesti, että on ollut tosi, kun on paljon odottelua tossa. Mm. Että aina kun on säätävät noita valoja ja kameroita ja asemia ja aina jostain pilkahtaa aurinko, se pitää peittää jollain ja sitten pitää odotella tosi paljon. Ja sitten me hölötetään koko ajan tuolla näyttelijät keskenämme. Se on ehkä se on hauskinta. Heinahattu on juuri aloittanut koulun, jossa hän oppii paljon uusia jännittäviä asioita. Viltitossusta on tylsää jäädä aamulla kotiin, koska hänellä ei ole ketään leikkikaveria. Kun Heinahattu kertoo lähtevänsä luokkansa kanssa onkiretkelle, keksii Viltitossu ovelan juonen, jonka seurauksena onkimaan pääseekin hän itse. Asiasta seuraa tietenkin soppa, jonka selvittämiseen tarvitaan isä, äiti, Alibullenin neidit sekä kyläpoliisit Isonappa ja Rillirousku. Hyvää kesää! Kiitos taas tästä kerrasta. Nähdään siis ensi kerralla uusin aiheen. Moi moi!